No niin, terve teille katsojille ja ajattelin tässä pienellä videopätkällä käydä läpi, että minkä tyyppisiä videoita mä tällä hetkellä katselen YouTuben puolella. Yleensähän mä katselen tai kuuntelen YouTuben kautta musiikkia, mutta sitten on muutamia käyttäjätilejä, mistä tulee mielestäni ihan hauskaa materiaalia noin muuta sitten. Mä pistän ton selaimen tuossa noin näkyville vähän, niin näette sitten paremmin, että mitä mulla on tuolla ajatuksena käydä teidän läpi. No niin, siinä nyt ensimmäisenä musiikilla aloitetaan vaikka. Niin tää on tämmönen jo hyvinkin 90-luvun puolella musiikkia tehnyt naisartisti Natalie Imbruglia, ja tämä on varmasti hänen suosituimpia kappaleita, tämä Torn, ja muistaakseni kävi esiintymässä myös Helsingin keikalla tuolla Suvilahdessa joitakin vuosia sitten, olisikohan ollut vuotta 2013 vai 2014 paikkeilla. Sitten tämmöinen, mä tykkään seurata muutenkin musiikkiohjelmia, että olen katsonut Elämäni biisi, ja tässä on pätkä sitten Henri Piispasen ja Windows, hetkinen, eihän Henri Piispanen tässä nyt ainakin on esiintymässä, mutta tosiaan heidän versio tuosta englanninkieli. You are my heart, you are my soul. Tää on ehdottoman kova veto kyllä tuosta kasari syntikkapopista, ehdottomia suosikkejani kyllä. Sitten vähän country-tyyppistä musiikkia, se Petersens yhtye julkaisut hyviä kappaleita kyllä, muistaakseni vähän cover-tyyppisesti käyvät musiikissaan kappaleita läpi, eli ja mikäli muistan oikein, niin olivat täällä itse asiassa Hyvinkäällä keikalla joskus. Saatan kyllä muistaa väärin, mutta en tiedä. Joku tämmöinen olo tulee, että olisi ollut täällä päin olleet ehkä. No niin, ja sitten tämmöinen itävaltalainen tämmöistä vähän elektronisen tyyppistä musiikkia, mitä he tekevät. Yhtyeen nimi on Draufgänger, miten ihmeessä, en ole saksaa lukenut, mutta tässä on hyvä versio esimerkiksi Despacito-kappaleesta. Ja ilmeisesti ovat tosiaankin käyttäneet rytmisoittimena tuolla taustalla näkyvää traktoria. Ihan oivallinen idea. Ja sitten, onko tämä nyt sitten, onkohan tämä sitten ukrainalainen yhtye, en tiedä.
en tiedä sen tarkemmin, mutta Sandgal ja tämä on L'amour toujours kappale. Ai että tämä on ranskan kielen ääntyys. Ja tämä on kyllä kova veto tuosta kappaleesta, josta on hyviä konemusiikkiversioita olemassa. No niin, ja australialainen Sarah Bergi, tämmöinen country-tyyppinen laulaja. Ja sitten mennään nuorempaan kaartiin. Emily Linge, ja erittäin hyvää musiikkia, kyllä kaunis lauluääni nuorella naisella. Ja sitten tässä on tämä Kokko, joka julkaisee sitten, nyt hypättiin musiikilta pois, Kokko julkaisee erittäin hyviä rekkakuljetusaiheisia videoita. Hän tuskailee välillä tuolla Norjan liikenteessä kalatakseja ja muita, että on kyllä hauskoja tilanteita kyllä liikenteessä hänellä. Terveisiä vaan Kokolle. Itsehän olen varastologistiikan puolella, että tällä hetkellä töissä. Ja sitten lentämistä. Patrik Aalto tosiaan tuota Jyväskylän suunnilta julkaisee hyviä yksityislentovideoita. Ties missä päin Suomea tehnyt reissua, ja välillä tulee myös ulkomaan reissuistakin videoita. Ja sitten tässä viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin italialainen Mauro Nicolo, joka on kova tämmöinen Suomi-fani ja tykkää seurata Suomen YouTube-kenttää ja muuta, niin hänen videoita on kyllä ilo ollut katsella. On hauskan tyyppisiä videoita häneltä tullut. Mutta semmoisia oikeastaan minulla tähän hätään. Ja sellaista YouTube-roskaa minä vapaa-ajallani katselen. Ei mulla muuta.